ajattelin tehdä teille tänään treenivideon, koska multa on pyydetty väliin semmosia ja ajattelin, että vihdoin jos tälleen tila tehdä ja kuvaaja ja kamerakin löytyy, niin miksi mä en nyt sit tekis. Mä suunnittelin teille tämmösen treenin, joka on niinku sykettä nostattava ja sit siinä tulee just samalla lihaksiin kuormitusta. Eli ihan peruskyykky. Mä itse tykkään kokeilla sen leveyden sillä lailla, että kokeilee vähän niinku hypähtää ja siinä jalat laskeutuu vähän niinku automaattisesti tiettyä asentoa, ihan aavistuksen varmat ulospäin ja tämmönen lantiolevyinen kiva asento. Siellä lähdetään kyykkää alas, selkä suorana ja sitten ylös. Ihan perus. Ja näitä tehdään 10 kertaa. No niin, ja sitten tähän kaikkia rakastava purpee. Elikkä ensin käydään siellä maassa. Syphytetään ylös, läksytetään kädet yhteen. Sitten taas maahan ja ylös. Sitten seuraavaksi tehdään 10 punnerusta. Voitte tehdä oman tason mukaan joko jalat maassa, vähän kevyempi versio. Tai sitten polvet ilmassa. Ja tässä ottakaa semmonen vähän hartioita leveämpi ote. Sitten otetaan askelkyykkyhyppy. Eli sitten seuraavaksi otetaan vähän vatsalle kuormitusta, tehdään perusvuorikiipeilijä. Elikkä täältä suorinkäsin lankusta lähdetään viemään jalkaa kohti rintaa. Ja tulee kiva rutistus vatsoille ja näitä toistetaan 20 per puoli. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Saa laittaa